vielä alkanut soittaa vielä yhdessä. Ja nyt tänään me saadaan kuulla tätä huikeata orkesteria, joten annetaan iso käsi Almost Thereille.
suunnaton on hyvyytesi, Jumala vailla vertaa, sinä olet. Vahvat kätesi minua kantaa, tielle elämän polkuni johtaa, Jumala vailla vertaa, sinä olet. Jeesus Kristus, Jumalan poika, ainut toivo ihmiseen. Risti kantoi synteimme tähden, kuolemalta meidät pelasti. Sinun luotaan ja käteestä tuun, olet ainoa tie Isän luo. Ilon annat sydämeni, suunnaton on hyvyytesi, Jumala vailla vertaa, sinä olet. Vahvat kätesi minua kantaa, tielle elämän polkuni johtaa, Jumala vailla vertaa, sinä olet. Jumala vailla vertaa, Jumala vailla vertaa, Jumala vailla vertaa, sinä olet. Jumala vailla vertaa, Jumala vailla vertaa, Jumala vailla vertaa, sinä olet. Ilon annat sydämeni, suunnaton on hyvyytesi, Jumala vailla vertaa, sinä olet. Vahvat kätesi minua kantaa, tielle elämän polkuni johtaa, Jumala vailla vertaa, sinä olet. No niin, hyvää juhannuslauantaita kaikille jälleen kerran munkin puolesta. Eli Heleniuksen Harri Aikamediasta taas täällä höpöttämässä hetken aikaa. Meillä kävi niin iloisesti, että kun tähän Isokirjan orkesterin yhtyeen nimi on Almost There, niin meillä kävi sillä lailla, että tänään piti olla levyn julkistamistilaisuus, mutta levy on nyt niin kuin Almost Here. Eli siinä kävi niin, että ahtaajat lähti jo juhannusta viettämään ja levyt jäi laivalle. Ne on siellä laivalla, että jos joku on menossa Ruotsiin päin tämän konferenssin jälkeen, niin sieltä voi sitten ottaa tuoretta levyä matkaansa suoraan laivasta ja sieltä huolilta puolelta. Mutta tämmönen uusi levy tosiaan on tulossa, jota mulla ei nyt ole tässä malliksi näyttää. Ja elokuussa sitten pidetään vielä siitä ihan tämmönen julkaisukonsertti. Mutta nyt, koska me nyt tähän oltiin jo varauduttu, niin suoritetaan tämä virallisempi puoli tässä. Ja annetaan edes jotain kättä pidempää orkesterille, eli kukkasia. Ja kannattaa tosiaan seurata sitten viimeistään elokuussa, kun virallinen julkaisu on, niin silloin levy on saatavilla. Se on hyvä levy, siinä on hienot kannet, kunnon digipäkki ja muutenkin tyylikäs. Se kannattaa sitten siinä vaiheessa viimeistään hankkia.
omasta ja edustamani yhtiön puolesta, Elion Median puolesta kiitän sekä Markkua, joka on tässä paljon tehnyt töitä asian eteen ja hommaa vienyt eteenpäin. Myöskin niille, jotka ovat olleet tässä levyä tekemässä ja tietysti erityisesti Almost There -yhtyeelle, joka tässä nyt menestyksekkäästi esittää näitä lauluja teidän kuultavikseni näin live. Eli kiitoksia ja tästä eteen. Tässä Harri kukittaa ja Minni näitä muusikoita, niin bändin levy soi Radio Osperissa. Kyllä on olemassa sellainen radiosoitto ja aika torilla, että kun kuulette, niin sitten tiedät, että tämä bändi on kyseessä. Mutta levy tulee sitten ensi viikolla, että sitten voi levyä jo.